No niin, tervetuloa tänne Kujerruksia-blogin Linnean, eli mun ihka ensimmäisen vloggauksen maailman ensi-iltaan. Olin tuossa viime viikolla 22. marraskuuta katsomassa Teatteri Jurkassa Jurkan ja riskiryhmän yhteistyöprokkista Snap, leipää ja sirkushuveja. Ja koska tämä esitys käsittelee sosiaalisen median ilmiöitä ja mä en ole ikinä kokeillut vloggausta, niin tässä mennään. Ja esityksen hengessä kyseessä on improvisaatioteatteri, niin myös tämä vloggaus on täysin improvisoitu. Katsotaan, mitä tästä tulee. Improvisaatioteatteria verrattain vähän käynyt viime vuosina katsomassa, mutta sitä tuolla telkkarissa näkyy aika paljon. Ja tuntuu, että nykyään muotia on vähän semmoinen, että se improvisaatio on hyvin paljon semmoista tosi humoristista, eli aina pitää naurattaa ja olla hauskaa. Ja se ei ehkä aina ole sitten kauhean tarkoituksenmukaista sille improvisaatiolle, koska sitten helposti mennään niin kuin yksinkertaisen kautta ja semmoiseen pieruhuumorityyppiseen. Siinä ei välttämättä ole mitään vikaa, mutta pitemmän päälle se alkaa olla vähän tylsää. Se oli osittain myös tämän Snapin ongelma, mutta toisaalta pitää kyllä sanoa, että ihan tosi hyvät näyttelijät oli meidän esityksessä. Meillä oli Usma Karnani, Rosanna Kemppi ja Mikko Virtanen ja sitten vielä pianon takana erilaisia ääniefektejä tekemässä Tuomas Hautala. Ja tässä esityksessä siis improvisaation keinoin rakennettiin 2 vähän pitempää näytelmää ja sitten irrallisia kohtauksia. Otettiin impulsseja sekä yleisöstä että sitten oli hattuun kerätty tällaisia somessa trendanneita hashtageja ja ilmiöitä ja uutisia. Ja tämän esityksen markkinointimateriaali lupasi aika paljon tällaista kritiikkiä sosiaaliseen mediaan, ja sitä olikin etenkin esityksen alussa, kun oli tämmöinen biisi, mutta muuten se ehkä jäi sitten vähän se improvisaation alle, mikä oli vähän harmi, siitä olisi voinut ammentaa enemmänkin. Toisaalta siinä oli ihan hyvää keskustelua esimerkiksi just tästä bloggaamisesta ja miten sillä voi vaikuttaa ja sitten siitä, että millaisina me halutaan itsemme esimerkiksi Instagramissa esittää. Ja improvisaation keinoin tässä oli myös muutama aivan hulvaton kohtaus, että tässä on nyt viikon laulellut päässäni Rosanna Kempin improvisoimaa Minä kasvatin idioottikaksoset biisiä, että se alkaa olla jo vähän ärsyttävää. Mutta kokonaisuutena tämä Jurkan Snap oli improvisaatioteatterina ihan tosi hauska. Sosiaalisen median kritiikkinä ehkä jäi vielä vähän parannettavaa, mutta näyttelijät ihan huippuja ja ihan mahtavaa, että tällaisia esityksiä tehdään. Ja nyt mä huomaan, että mulla on videon pituus jo yli 3 minuuttia, joten mä lopetan tähän. Kommentoi tähän tai blogiin, että kannattaisiko tämmöisiä esitysvloggauksia vielä mahdollisesti jatkaa. Kiitti, moi!